kuukausimaksu. 13 € maksaa. Aika puuttaa. Mennäänkö kalastaa? En mä osaa kalastaa. Sit saa rahaa. En mä osaa. Täh? Sehän kertoo sulle. Se pitää tästä onkin vapaa vastakkaisen suuntaan, mihin se kala ui. Ja kelaa. Jos se on liian vaikeita kaloja, siinä niin se on aikaista sitkin, että onko se very hard vai eli tosi vaikea vai onko se helppo. Sitten tarvit paremman vavan siihen, mutta semmoinen siima katkee aina. Mut muuten se on aika silleen, käännät vaan vastakkaisen suuntaan ja kelaat. Hei, mä oon muuten demoman. Mulla on tää ase. Katso silleen. Oi, hups, vahinko. Okei. No vittu. Kas mä oon täällä? Mä yritin ottaa semmoinen... Hetkinen, eikö niin... Mihin me jäätiin? Mä en pääs se pääpahissa, Jooseppi. Olla. Kyllä me se, niinku, me annettiin olla silloin. Ai niin olikin joo. Ja nyt mä unohdin sen. Niin, me kalattiin läpi tää. Mä oon hölmö. Joo, ei sit mitään. Haluatko se kalastaa? Teekö tää peli voi aloittaa alusta, mut sä pidät kaikki aseet? Tiedätkö? Kalastaa saatana. Oikeesti? Joo. Näytä sulle. Ei mulla ois onkea, ei kun on mulla. Mutta Xbox-ohjelma on helpompi sille. Kääntää vastakkaisen suuntaan vaan ja kelaa. Miltä se näyttää? No, saamme kalaa. Miltä se näyttää? Mä heilutan tätä onkea. Siis mä näytän sulle. Se näyttää just siltä, mitä sä kuvittelet. On tällaista. Pitäisikö mun nyt saada joku kala vai? Sä kelaat. Ja sä näet, että nappaako ne kiinni. Nappaa kiinni, sit sun pitää ottaa koukkuun se kiinni. Painamaan jotain oikeeta nappaa. Nää lähtee vittu karkuun. Miksi? Vitustako minä tiedän? Siis mitä lähtee karkuun? No. Siima katkee vai? Ei kun ne lähtee vaan karkuun, mä näen kun ne vaan lähtee. Siis ne tuli varmaan mun perään. Näitä tuli kauemmas, ne ei häiritse sua. No, kato vaikka. Kato tätä kun mä heitän ne. No niin, tuonne tulee. Sitten mä vedän nää takaspäin. Ne on tarpeeksi lähellä, lähtee vittuun. Älä kauemmas. Kyllä ne tulee hei. No mä oon vetänyt sitä Kato, sieltä tarpeeksi tulee. kauan, niin sitten... No älä vedä koko aikaa sitä, pysähdy vaikka hetki. Nyt se pääs karkuun. Ai niin sä oot tullut koukkuun, niin sun pitää ottaa kiinni se. Mä en muista mikä näppäin se oli. No, eikö se oo toi... No voi vittu, mä oon ränkännyt sitä, eli pitää... Sitä pitää painaa kerran sitä kiinniottamisnäppäintä, se pitää taas kelata. Mun mielestä se on eri näppäin niissä. Sitten se... Onko sulla kala kiinni? Ei. Onko sulla kala kiinni? Ei. Itse pitää matonkin mistä on. Uistelet. Toki taas. Taas ne pakotti. No, joka heito on kala. Ei toi vähän kovempi kala.
Noniin, ota kiinni, ota kiinni. Nice. Sitten käännä vastakkaisen suuntaan ja kelaat. Se suunta, mihin se kala vetää, niin käännä vastakkaisen suuntaan. Vittu, tää on vaikeeta! Vedä ylöspäin suoraan. Jos se menee... Ei se ole hankalaa, se Tänne tajuu. saatana. Sun pitää nostaa vapaa ylöspäin. Se et jos vastakkaisen suuntaan, missä... Mä sain kalan. Noniin, joo. Saatana. Ei ollut muuten lähelläkään, että ois vittu mennyt. Äärimaat! Ja sitten mun mielestä nämä on helppoja kaloja. Näistä ei saa paljon rahaa mun mielestä. No. Mun mielestä tää on ihan helvetin vaikeeta kaloja. Niitä on vielä vaikeampia. Siihen tarvii varmaan vauva, muuten ne katkaisee sun siima. Tai tekee. Saatan noit Tsernobyl-kalat. Yksi oli tosi hankala, mutta se on semmonen pieni kala. Niin 3 kertaa pienempi kuin tää, semmonen sintti. Mutta se veti niin paljon, että on siima oikein katkaista. Saaks näitä joku maksimissaan 10, mutta mun mielestä voit Mä tein mitä äskenkin piti, mut se vaan vittu lähti. Katkeeks sulla siima? En minä tiedä. Mä tein niinku äsken, kun yhtäkkiä tää alkaa vetää takaisin. Eiku vittu, mä taas renkin sitä väärää. Vittu, kun mä haluan tuonne vastapuolen rantaan. No, narahti. Mä sain kalan. Kuuleeko se mua? Kuulen. Miten sun menee? Onko kireet siimoja? Tälleen mä oon tehnyt rahaa. Mä oon vaan kalastaneet. Mun mielestä 10 kalasta saa tonni. Häh? Mun mielestä 10 kalasta saa tonni. Vittu, et on vähän. No, mistä sä saat tonni, jos ei tää paikkoina mitä löydät? No. Mistä sä luuttia? No, Tää rahaa esimerkiksi suoraan. peurasta, niin mä saan joku 300. No joo, mut nyt löytää harvemmin. Tää on varmaa kalaa. Tää tulee koko ajan. Jos mä saan varmaan enemmän, siis tässä on niinku enemmän kaloja sä saat niinku minuutissa, kun sä löydät peuroja. En mä tiedä, siis varmaan riippuu paikassa kyllä, mutta... Tää on varmaa rahaa koko ajan. Ja jos on paikkoja, missä on kauppa ihan vieressä. 3. kala. Nice. Ei, tarkoitit ne. Ei vaan. Mikä kun ei kala nappaa? Onko huono keli vai mikä ne on?
Mulla on vaan täynnä. Ei oo vielä täynnä. Miten voisi myymään nää? Ampuu vaan vittu sarja tulee tohon. Mulla on just 10 Kaappaa kalaa. tulee pintaan. Mulla on just 10 kalaa. Niin. Mun mielestä jokaista kalaa sä voit siepata 10. Eli nyt pitää mennäkin toiseen paikkaan, missä on toista kalaa. En mä tiedä, Kalle heitti molotovi. Perkele. Evoluutios kehittynyt. Puolustusmekanismi. Ai mato, joku puolustusmekanismi kehittynyt evoluutiossa. Ai mato, heitä molotovin. Se syntyy semmonen perseestä yli. Pieraseen yli, jos sä vedät sen. Se on se mätiä tai jotain.